Sykki. Ai! Huistis. Kuka on tämä? Tänne tuli tää nyyvi. Se oli suomalainen, se oli suomalainen. Mä katoin sen käyttäjä. Se on kyllä varmaan aika random, kun me kaikki ollaan English Voices. Ei siinä mitään vitun väliä. Niin. Toivottavasti ekana small palveluksi. Who is this? This is my Pookie. No. That's us. How is that sus? Boys are boys. Okei. Runet on rune. Holy, everybody joining this English voice. Se on ohi sulle. It's over! Se on legit ohi mulle. Hallo. No. Perässä. Salaa. Vedä. No oisko mitään? Se ongelma on vaan Hallo, onko niinku... sulla nerve? On mulla vähän mut... Oliko ei ultimaattu? Se on ultimatum. Ei oo ihan tää Auditory Breaker. Silentium gradas. Oh. Oho, Vallo, pelat puheenjohtajana, koska sulla on noin leveä näyttö. Joo vaikka. Oh my god! Oh my god. Hacker. Oh, go. Yes! Häkeillä! Joo. Häköivä. Vedetään se. Sä oot Älä ihan mene väärään suuntaan. Alteri menee. Vallu. Mene! Mus enka. Elias. Go! Niilo. Mene. Go! Luettiin se. Valtteri. Push. Mene. Jääkö. Mene. Jääkö. Eikö? Alakautta. Jege! Jege. Jege! Alakautta. Jege! Kutsuuko pelaaja, voisi kysyä?